Koski. Kuka se oli? Mä lyön sitä. Joo. Mulla ois vähän tylsää, että ootte tänne. Lue kiitos, sä et tiedä mun osoitetta. Mitä? Joo. Joo. Ois kiva. No ei olis vittu. Joo, ihan yksi joo. Mitä vittu? Ei vittu. Vähän nuhaa taas näin. Vähän nuhaa. Vittu, sulko nenä poskella saatana, se läski oikeesti tulossa. Kuka? Nuha lähti kävelemään. Mä en sit vielä saa kävellä meitä paljon. Vittu, ei Tiedätkö, se lähtee? Voi vittu. No oikein mä kehtas sen. Ihan hyvä niin. Niin. Joo. Oi vittu. Ai lehmä kun se syy jalkaa. Vittu, se on tossa suu, saatan. Homo lehmä, oot se varma? Yes. Vauvoja. Vai marsuja? Mitä nyt kun se haluu vauvoja vittu? Ei. Ei niitä saa tehdä, jos on ruma. Voiko sitä tulla ensi yönä? Ei herra jumala. Joo. Mä oon gautsus sun kuvissa. Että on IRC galleriassa sun kuvissa. Voi vittu. Sun kuvissa, mä katson niitä, ketkä päivät. Joo. En mä välitä. Joo. Tiedätkö? Ois tosi kiva nähdä sitä ensi viikonloppuna. No ei olis. Joku roska. Oota hetki. Tapan sut jos. Oli nenän. Sekunti menee. Noniin. Back in business, niin poispäin. Joo. Takas pillun päälle ja sillä. Mitäs muuta? Paskaa, miksi? Sä et oo täällä. Mitä? Okei. Pohjalla asui mun hyvä fani. Joo. Fani, Se on yksi mitä semmonen. tuuletin? Mut ei siitä sen enempää, mut siis. Mullakin on ollut aika huono päivä, kun mä löysin sun jälkeen. Ihan sellainen. Näkynyt, niin jäi huono mieli. Nytkö sä haukut sitä vittu? Ei mitään, unohda siitä. Siksi yksi kaveri. Minä asun siellä, mä oon sen suuri fani. Se nyt on vaan aikuinen on kuule. Joo, missä kansia? Tai täällä siis harjoin. Okei.
Nyt ei vinkkailla yhtään. No, mä oon lähtöisin tuolta Riihimäeltä. Aha. Siis nyt mä asun Espoossa. Mut siis, niin mitä sä oot kysymässä? Onks mulla iso? Oota, toi yksi kaveri huutaa tuolla. Ei kun siis iskä. Iso somenat. Isolla omenalla, joo, siis joo. Joo, täällä päin. Mitä sä haukut vammaista? Mulla No et nyt mä hei. niinku ajattelin, Meitsi että saa lähtee naista. nukkuu kohta, niin Aha. mä vähän rupee väsyttää tässä näin. Onks meni Joo. tylsää seuraa? Mulla mä en... Joo. Soita vaikka huomenna mulle. Eikö? Mulla on huomenna vähän menoa, mut siis mä voin soitella sulle sitten. Arvaa kelle se soittelee tästä päin eteenpäin. Joo! Joo. Ei mulla muuta. Hyvää yötä, mä rakastan sua. Joo, moi.